Jukka. Kristi. JV. Kriso K. Kriso. K-mies. Nuori mies. Mohous Johnson. Nils Hollarsson. Ei yhtään. 8.50 ja lounasseteleet. Niin paljon. Hirveä heitä. Muukalaisvihaa. Sellaista tiettyä ummehtuneisuutta. Turhaa kiristelyä. Vani joka nurkan takana. Siinähän se. Bishop. Satunnainen jallu. Fernetti. Tuoppi. Toinen tuoppi. Kolmas tuoppi. Mä haluaisin partaimplantin. Semmoseen. Metsämies. Luuki. Se on kyllä häiritsevän pitkä leuka tai joku kasvonpiirre. Mä kaiken kiinnittää huomioon. Tai iso klyyvä. Aitaa. Ei vaan, ei oo. Tyhmiä ajatuksia. Mustekyniä, mistä on se musten loppu. Mikä tyylitu hirveän? Pyrjaala. Pyrjaala, kyllä. Jos se vaan leikkaa sen tukkaa. Onko tekijäoikeusrikos? On. En ole tehnyt rikosta. En ole itsekään. Tekijäoikeusrikos. Se on klassinen pankkiryöstö. Stick 49 tähti 084713K jotain voimassa. Junalippu. Olisiko varttia yli 9 siellä kluuvilla? HSL:n vanhalle palvelijanaiselle, joka oli törkeä. Se basson soittaja. Se bassoradio. Ei basso, ihan oikein se niin. Niinku kielisoittaja. No. Katoin yhden rap-musiikkivideon. Sama. En sano kenenkään. Sama. Sattu. Freebilly. Leijona kumi. Massit tiskissä, tissit maskissa. Pizzasalaatti. Totuus. Totuus. Olen erinomainen tanssija. Kyllä sen verran avoin. Kaikki tietää aina mun jutut. Ja kukaan ei tiedä musta. En tiedä, ohi.